sulla on yksikin hyvä bändi elämässä, on tosi hyvät säkä. Mut nyt meillä on hyvä fiilis, koska meillä on uusi bändi. Ja eka kertaa hän on hänen sen jälkeen. Se on oikeastaan kiinnostavaa kohta 10 vuotta. Verivelin mukana, niin se on aina strongimpi, voimakkaampi dynamo. Tai se on, jonka päälle voi rakentaa ja on mennyt niin paljon kaikkien läpi, että joka tuntee. Se on tosi harvinaista ja se on arvokas suhde. Joo. Siitä. Kiitos. Kiitos. Hjärtligt välkomna, tervetuloa Mike Monroe, Sami Jaffa. Ja, kiitos, tack ska du ha. Här såg vi alltså ända från 80-talet fram till 2012. Oh. Men ert gemensamma samarbete började ju redan 1979. Så det... 80. Det började 80? Ja. Okej, för jag tänkte säga att ni firar 40 år. Ja, det kommer upp. I januari. Januari 40 år, ja. Det är ju det är nästan som ni skulle vara blood brothers. På något sätt. Yes. Brother from another mother. Exactly, that's right. Yeah. Muistatteko te sen ensimmäisen kerran, kun te tapasitte? Joo, erittäin hyvin. Mä soitin Pelle Miljoona Oy:ssä, mä olin 16-vuotias. Me oltiin tuolla Hertsekan treenikämpässä, vanha Hertsekan koulu. Ja ulkona oli joku -24 astetta. Mulla oli tietenkin kaikki toppahommat, tiedätkö, lämpimät kuteet päälle ja sit sisään syöksyy suoraan sieltä lumituiskusta niinku repolaiset farkut, ei mitään pitkiä kalsareita, tennistossut, teepaita ja nahkarotsi ja sitten sellainen valtava valkoinen tukka ja täydet meikit päällä. Sitten mä olin, mikä toi on, joka tuolta tulee? Ja oikeesti mä kelasin silloin, että jos toi tulee yhtään lähemmäs, niin mä lyön. Se oli todella outo juttu, mikä sieltä ovesta tuli sisään. Ja sitten seuraava juttu, mitä se kävi niinku kerralla läpi kaikki instrumentit treenikämpällä, rummut ja kiipparit ja kitara ja basso ja soitti ne kaikki aivan suvereenisti sairaan hyvin, saako pännimään mua, tietenkin, tai tällainen jätkä. Niinku. Ja sitten huuliharppu ja Little Walter, ja tiedät se. Ja se oli aikamoinen kokemus. Joo, näin se lähti käyntiin. Ja sitten lähdettiin, hän oli Rocksin kanssa, nyt lähdettiin tuonne Tukholman kadulle, niin sitten meistä tuli tosi parhaat frendejä. Minä ja Sam ja Nästi, meidän katujengiä, miten selvittiin päivästä. Että pummattiin rahaa, saadaanko me kokonainen hampurilainen itse jokainen vai pitääkö jakaa yksi ja ostetaanko se viinipullo, niin unohdetaan sen jälkeen. Ja se oli ihan kiva aikaa tavallaan, että ei, ja niin kuin mä aina sanon, I started out with nothing, I still got most of it left. Ootteko te hirveästi muuttunut toistenne silmissä? Onko sun mielestä Mike muuttunut paljon tai Sami? Sama Jannuhan se on. Sama? Niin. Elävä elohiiri. Elohiiri vai siiri? Joo, me ollaan ihan samoja tyyppejä, että mistä tässä muuttuisi. Sitä vaan kehittyy eteenpäin ja yrittää tehdä parhaansa. Ja se, kunhan säilyy se elämän into ja se, ei tule kiehtoutua ja innostua asioita vielä, ettei tule sellaista rutiinia, että robotiksi, että elämä sammuu silmistä. Että se on ollut tärkeää pitää se lapsenomainen innokkuus ja että on hauskaa tehdä tekemisen ilo ja se kun säilyy, niin sitten on kaikki hyvin ja on hyviä ihmisiä ympärillä. Niin mä en enää suvaitse sitä, että tulee joku negatiivinen tyyppi. Yksi tyyppi voi pilata koko viva ja itsekkäästi ei välitä ja pilaa koko keikkabussi, jos on hirveä tunnelma. Niin ei sellaista voi enää olla. Elämä on liian lyhyt sille ja muutenkin mitä järkeä. Tässäkin bändissä meillä on niin kiva aina, että se huomaa, että sen lavalta tai levystäkin kuulee, että onko se tehty joku hampaiden kiskomalla vai onko se ollut hauskaa. Ja meillä on niin hyvä, aina on niin kiva, vaikka oltaisiin missä, vaikka oltaisiin jossain Siperian vankileirillä, varmaan naurettaisiin kaikki meidän bändi. Siis koko bändissä on mielettömän hyvä positiivinen viba. Ystävien kesken niin jaetaan paljon iloa ja teillähän on ollut paljon iloa vuosien mittaan ja tehnyt paljon yhdessä, mutta välillä on myös surua. Miten paljon teitä yhdistää myös niin kuin elämän vastoinkäymiset? No, kyllä me siis kaikkihan käy. Elämä on sellainen ylösalastie meille kaikille, että se on hyvä, että jotain ystävää, kenelle voi soittaa, jos tulee huono fiilis ja huono meno sun muuta. Ja joko se on niin kuin sun perheessä tai ystävien kesken tai suomalaisessa elämässä, niin on aina voinut soittaa ja päinvastoin. Se on
tosi tärkeä juttu, ja sitä, mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä enemmän sitä oppii arvostaa. Tietää, että toinen tajuu täysin, mitä on just tapahtunut. Että silloinkin kun vaijakin kuoli ja sullakin oli sama juttu vähän myöhemmin, niin kyllä se pelkästään se, että niinku puhuu ja tietää, okei, hei. Niinku, se on niinku paras ystävä, niinku, se on ainutlaatuista ja se on parasta, mitä elämässä on. Sitä ei rahalla voi ostaa. Että sekä iloissa ja mieluummin enemmän iloa kuin surua, mutta totta kai nimenomaan tällaiset asiat niinku, tuli heti mieleen, jos joku tommonen hirveä menetys tai tragedia, mihin ei koskaan oikein pysty elämässä valmistautumaan. Se on se, että läheisen menettäminen on just se pahimpia asioita. Niin sitten on kuitenkin niin paras kaveri, jolle voi jutella, niin totta kai se on paras, mitä on. Mutta ystävien kanssa riidellään. Oletteko te koskaan? Joo, se on normaali. Se on ihan normaali. Mutta meillä on se hyvä homma, että me pystytään palautumaan siitä. Että ei siitä jää mikään sellainen, tiedätkö, sellainen... Hampaakolo, joo. Niin, hampaakolo, joka vuoden jälkeen. Joo, ei mitään se kyräilyä niin pihata toisemmalla hiljaa. Tuosta toi nyt taas on. Kyllä se tulee aina ennen. Tulee esimerkiksi välillä, että ei mitään piiloteta, että jos on okei, jotain puhutteja, niin sitten no ei ole mitään nyt oikein, puhutaan sitten se juttu jo. Me on molemmat erittäin suoria tyyppejä kuitenkin ja vahvoja silleen, että se on turhaa mitään kyräillä tai elämä on liian lyhyt sellaiset. Todellakin. Niin, kantaa kaunaa tai kierrellä ja kaarella. Ei me olla ikinä otettu silleen niin kuin todella niin kuin mitenkään, tiedätkö, silleen niin kuin loukkaavasti yhteen, että olisi niin kuin oikeasti satuttanut toista. Niin kuin. Ei se ole tapahtunut. Se on ollut jotain perkeleen business-kinaa tai musakinaa. Joo, tai joku sana jostain, joku hieronnut väärinpäin tai niinku, jostain tullut mieleen. Tai joku yleensäkin sellaisia tyhjänpäiväisiä juttuja, mutta ei ole sellaista niinku, vihaa tai sellaista oikeat vihottelua. Joskus toisista tyypistä on ollut kokemusta sellaisia, jotka niinku oikeasti niinku, niillä on jotain omia issueita, jotain sitten niinku on vielä menee syvemmälle, jota ei haluakaan tietää, mutta ei meillä sellaisia ole, että nyt ollaan ollut vihoissa niin kuukauteen ei ollut puhuttu tai mitä tollaista ei ole koskaan ollut sillä, että homma hoidetaan pois tieltä ja että meillä on hyvä tommoinen kiva ja kevyt tommoinen tosi helppo ystävyys. Ajankohtainen levy, One Man's Gang. One Man Gang, joo, juuri näin. Yhden miehen jengi. Bändin nimi on Michael Monroe, niin meitä on 5, niin musta oli, kun tämä biisi syntyi, niin tuossa on LPn nimi ihan selkeästi tälle bändille. Mulla on pakko vaan siteerata, kun sä sanoit, Mike, että Monroe today sits on the threshold of his best work yet with One Man Gang. Toi on meidän biosta, minä en välttämättä sanonut Aha, okei. Tämä on meidän bio, siis siellä, mutta I'm sitting at the threshold. On the threshold, yeah, I'm sitting at the threshold, the best work yet. Ja mä puhuisin noin. Mun mielestä se oli kiva lause. Se on hyvin, ja en ole eri mieltä. Originator, I'm the creator. Yeah, I'm the creator, the emancipator, the one and all. I created rock and roll. Didn't even know what I was doing. Mutta oikeasti se on noin biot, mun piti kirjoittaa uusiksi toi bio, niin kun mä korjasin, se oli suurin osa punaista, kun mä punaista korjasin. Mä tein aamulla 7 asti. Pyydän anteeksi, että... Ei, se on hyvä noin, se on hyvä. Se on tarkoitus on noin. Osa sitä on, tää jätkä on syntynyt tekemään bioja, joka ton tekee, se puhuu puolimessakin sellainen, yeah man, se pitää tyyliä, että Michael Roars, he's never gonna change, he's always been himself, ja kaikki noin. Se on hupaisa, se on osa business. Showbiz, yeah. Mutta totta on, että tämän bändin kanssa tehdyt levyt, siis mun aikaisemmissa levyssä mä sanoin, että Not Faking It ja Demolition Train 3 on niin ehkä parasta duunia, se vanhat ajat. Mutta tää uuden bändin kanssa, nämä viimeiset, nyt tämän uuden levyn kanssa on nyt neljäs levy nyt ja tämän bändin kanssa, niin parasta duunia, suurin osa ihmisistä, 99% sanoo, että paras duuni on mun koko uralla. Ja se on kiva olla mieluummin tästä tilanteesta luo uutta parasta matskua, mitä on tehnyt, kuin se, että olisi joku, useithan bändit, jotkut kasaribändit, joilla oli hitti joskus silloin, niin tekee levyä vaan niin tekosyyksi päästäkseen kiertämään. Se soittaa ehkä yhden biisin, jos sitäkään niin uudelta LP:ltä, ja loput on niitä vanhoja hittejä ja sillä lailla tehdäkseen rahaa ja pitääkseen laskunsa kurittaa jotain tavalla tai toisella, mutta mä mieluummin on tässä tilanteessa, että luo omaa uutta juttua tällä hetkellä, joka on parasta, mitä on tehnyt. Ja koko ajan sä yrität tulla paremmaksi siinä, mitä sä teet ja kehittyä. Niin sitä tässä yritetään ja ei ole koskaan tarpeeksi hyvä onneksi, koska sitten se olisi tylsä, jos ei pitäisi yrittää enää treenata. Nyt tätä treenata, tehdä mitään. Missä tahansa soitetaan ja tervetuloa keikolle, koska tää on, jos tykkäät musiikista ja aidosta musiikista, live-musiikista, niin tämän parempaa bändiä tuskin löytyy. Aina kyllä on sitä huippuluokkaa tässä maailmassa tätä tyyliä. Ja se on kyllä. Absolute.
och som man säger på svenska för att göra en lång historia kort, eller va? Ja. Hei, lycka till uuden albumin ja kiertueen kerran ja kiitos paljon. Tack så mycket, kiitos paljon. Tosi kiva olla täällä. Kiva nähdä. Nyt tuli kääntäjälle työtä. Joo, niin. Pieni mouthful. Kiitos, efter ni.